No niin, tervehdys myös minun puolesta. Mun todistus on ehkä ennemminkin semmoinen mini-saarna. Kestää maksimissaan 4 tuntia. Päästään sen jälkeen nämä muut vauhtiin. En ota roolia tässä enkä aikaa sen enempää. Mutta joo, tämä on ehkä ennemminkin todistus siitä, mitä on oivaltanut tässä viimeisten kuukausien aikana, mistä on paljon saarnut. Mutta vedetään tämä tällainen mini-muodossa. Mutta mä kehotan sua nyt avaamaan henkesi vastaanottaa tämän sanoman, koska kun sä oivallat ja ymmärrät tämän, tämä sanoma sisältyy siihen, kuka sinä olet, niin mikään ei pidättele sua. Ei mikään. Ei todellakaan mikään. Ja siksi sulla täytyy olla sydän auki ja henki auki, että sä voit vastaanottaa tämän sanoman, koska tämä muuttaa sun elämän ihan varmasti. Mä kuulen aina paljon semmoista, että täytyy saarnata veren evankeliumia. Ja näin on. Ristin työtä, Kolkatan työtä. Mutta sitten, mihin se ristin työ ja mihin se veri meidät on lunastanut? Niin se meiltä monesti unohtuu. Me nautitaan kuulla veren evankeliumia, ristin evankeliumia. Mutta mikä on se lunastus, mihin meidät on lunastettu? Se monta kertaa meiltä jää ja kohta paukkuu. Nyt turvavyöt kiinni. Oletteko valmiita? Oletteko valmiita? No niin. Ensinnäkin semmoinen hyvä uutinen, tärkeä tietää, että sinä olet kuollut. Hyvä uutinen. Et elä enää sinä, vaan Kristus sinussa. Et elä enää sinä, vaan Kristus sinussa. Kristus on lunastanut meidät. Galattalaiskirje 3:13-14 kertoo tämän. Hän on lunastanut meidät. Hän on siis, jos sun auto menee lunastukseen, mitä tapahtuu? Sinä et omista sitä enää sen jälkeen, vaan vakuutusyhtiö omistaa sen jälkeen. Vakuutusyhtiö maksaa sitä korvauksen sinulle, eikö niin? Nyt Kristus on lunastanut sinut omakseen. Et elä sinä, vaan hän elää sinussa. Ja hän on lunastanut sinut. Ja mitä se tarkoittaa, jos hän on lunastanut meidät, niin se muuttaa meissä jotakin. Se muuttaa meidän identiteetin, mistä mä tulen jakamaan ihan kohta. Ja sitten se muuttaa meidän aseman. Ja se on se jälkimmäinen osio, minkä yritän tähän 10 minuuttia tiivistää. Ai että, tää on hyvä kertaa. Nimittäin, mitä minusta on sitten tullut? Jos minut on lunastettu Kolkatan kalliilla ristin työllä ja Jeesuksen Kristuksen verellä. No ensinnäkin sun nimi on muutettu kokonaan. Sun nimi ei ole enää Matti tai Maija tai mikä ikinä se on. Tai sun nimi ei ole enää syntinen tai epäonnistunut tai mitä tahansa. Vaan sun nimi on Jesaja 62:4-5, että sinun nimesi on rakastettu. Sun nimesi on rakastettu. Voiko olla parempaa kuin olla rakastettu? Se on sun uusi nimi. Kolossalaiskirje 3:12 sanoo, että sinä olet valittu. Sinä olet valittu. Jumala valitsi juuri sinut jotakin tiettyä toimeen varten. Sitten toinen korintolaiskirja 5. luku sanoo näin, että sinä olet uusi luomus Kristuksessa. Se mikä on vanhaa, sitä ei enää ole. Katso, uusi on sijaan tullut. Ei ole enää se vanha Aatu. Vanha Aatu on kuollut ristillä. Hänet naulittiin ristille Kristuksen kanssa. Siellä on sun vanhan Aatu. Sano sille, jos yrittää nostaa päätä, että sä oot kuollut. Come on, sut on haudattu, sä oot kastessa noussut ylös uutena luomuksena. Se on sun asemas. Toinen juttu, Kolossalaiskirje 3:20 sanoo, että sinä olet täydellinen Kristuksessa. Sinä olet täydellinen Kristuksessa. Ei sussa ole enää virhettä, ei sussa ole enää vikaa. Mitä muuta täällä sanotaan? Galattalaiskirje 3:26 sanoo, että sinä olet Jumalan lapsi. Sinä olet syntynyt kokonaan uudestaan. Sinä olet Jumalan lapsi. Ikävä kyllä, en ole enää vain Veijon lapsi, vaan Jumalan lapsi. Se on ihan ok, että on Veijonkin lapsi, mutta ennen kaikkea mä oon Jumalan lapsi. Mitä muuta? Roomalaiskirja 5:1 sanoo, että minä olen vanhurskas. En ole enää syntinen, minä olen vanhurskas. Kristuksen kalliin veren tähden, vaikka minä joskus lankeaisin syntiin, se ei tee minusta enää syntistä, vaan minä olen vanhurskas, joka nousee langettuaan, eikö niin? Syntinen jää märehtymään sinne ja saa tuomion, joutuu kadotukseen, mutta vanhurskas nousee jälleen, menee iankaikkiseen elämään, halleluja. Mitä muuta? Täällä Jorma sanoi aikaisemmin, että me olemme pyhiä. Efesolaiskirja muun muassa puhutaan, että minä olen pyhä, sinä olet pyhä. Mitä se pyhä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että sinut on erotettu jostakin, jotakin toista varten, eikö niin? Sinut on erotettu parempaa käyttöä, vaikka sä oot pyhä, halleluja! Tää on sun identiteetti, tää on sun
identiteetti. Ensimmäinen kolossalaiskirja 1.27 sanoo, että Kristus teissä on kirkkauden toivo. Sä et siis elää enää yksin täällä. Vaikka sä tässä lihallisessa majassa kuljet, mutta sä et koskaan ole yksin. Vaikka sä menet pimeimpään metsään, niin Kristus on sinussa joka tapauksessa. Mitä muuta siinä on luvattu? Efesolaiskirja 2.6 sanoo, että sut on asetettu taivaallisiin. Sut on asetettu taivaallisiin. Et elä enää täältä käsi, vaan taivaasta käsi. Ja mitä toi tarkkaa tämän tarkoittaa? Tarkoittaa, että sä istut valtaistuimella Kristuksen vierellä. Ja sä istut valtaistuimella. Se ei ole vallaton istuin, missä sä vaan katselet, kun kaikkia olosuhteita tapahtuu. Vaan valtaistuimelle on asetettu valtaa, eikö niin? Sillä on valtaa. Sinulla on valtaa toimia, halleluja. Sulla on valtuutus Kristuksen tähden. Mitäs muuta? Kolossalaiskirja 3.2-4 sanoo näin. Kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä. Älkää siihen, mikä on maan päällä. Tehän olette kuolleet ja teidän elämänne on Kristuksen kanssa kätkettynä Jumalassa. Halleluja. Kristuksen kanssa kätkettynä Jumalassa. Onko parempaa olla? Et saa pääse enää Jeesusta karkuun, kun sitä on kätketty Jumala. Halleluja. Yltä päältä sisältä joka puolelta sitä on kätketty Jumala. Halleluja. Tää on hyvä. Oi joo, mitä muuta. Mitäs muuta? Siitä asemasta, siitä mun piti puhua. Ensimmäinen korinttilaiskirja 3.16, sinä, että sä oot nykyään Jumalan temppeli. Jumalan temppeli. Kerro kaikkia, Jumala asuisia. Jumala ei enää asukaan jossakin telttamajassa tai kirkkorakennuksessa, vaan hän asuu sinussa. Hän valitsi asuinpaikakseen juuri sinut ja minut. Ja tää on mahtavaa. Mitä muuta? Toinen korinttilaiskirja 5.18 sanoo, sinä olet sovituksen viranhaltija. Ja tää vasta hyvä onkin. Mitä tarkoittaa, jos joku on sovittanut sinut? Jeesus sovitti meidät ristillä. Hän teki sen tärkeimmän työn, mutta hän asetti meidät hoitamaan tuota virkaa tässä ajassa eteenpäin, koska hän meni taivaaseen. Hän luottaa meihin niin paljon, että meidät on asetettu virkaan, aivan kun presidentti on omaksi aikakaudekseen asetettu virkaan, niin meidät on asetettu tähän sovituksen virkaan. Ja kerta kaikkiaan me tuodaan se sovituksen sanoma tämän maailman tietoon, halleluja. Glory. Mitäs muuta täällä on? No täällä on toinen korinttolaiskirja 5.20 sanoo, että sinä olet Jumalan suurlähettiläs, halleluja. Mitä se tarkoittaa olla suurlähettiläs? Suurlähettiläs ei mene tässäkään ajassa maailmaan sillä tavalla, että se vaan on siellä ja yrittää selvitä, vaan sille on annettu kaikki, mitä se siihen työhön tarvitsee sitä tehtävää varten. Sillä on autot, sillä on pankkikortit, sillä on kaikki mahdolliset, sillä on oikeudet tehdä sitä ja tätä. Ja lain noudattaminenkin on lähinnä ohjeellista. Ja jos Jumala on laittanut meidät suurlähettilään virkaan, niin eikö hän ole varmasti varustanut, että me voidaan se tehtävä täällä toteuttaa. Halleluja. Mitä muuta? Sinä olet taivaan kansalainen, sanoo Filippiläiskirja 3.20. Et siis ole enää suomalainen, ruotsalainen tai norjalainen tai venäläinen tai mikä tahansa. Sinä olet taivaan kansalainen. Sun passi sulkee taivas. Halleluja. Mitä muuta? Tää ei loppu vieläkään. Matteus 5.13 sanoo, te olette maailman valo ja suola. Mieti, jos sinä, joka olet Kristuksessa, sinä, joka kannat Kristusta, jos sinua ei olisi täällä, maailmassa ei olisi pisaraakaan valoa. Ei ole valoa ilman Kristuksen kirkkautta. Ei ole valoa ilman uskovia. Sinä kannat valoa. Ja sitten tää toinen juttu, että te olette maailman suola. Sä tiedät, että jos sä syöt suolatonta ruokaa, niin siinä ei oo ihan hirveästi makua. Ja mä kun oon kokki kanssa entiseltä ammatilta, niin tiedän, että parhaistakin mausteista otetaan viimeinen maku sillä, että laitetaan siihen suolaa. Halleluja, parhaatkin mausteet alkaa maistua vasta oikein kunnolla, kun siihen lisätään vähän suolaa. Eli sinä olet maailman suolana, sä oot tuomassa makua tähän. Mitä muuta? Johannes 15.1-5 sanoo, olet totisen viinipuun oksa. Sinut on oksastettu johonkin, mihin sinä et alkuperäisesti kuulunut. Sinut on oksastettu Kristukseen. Sinut on laitettu kuulumaan johonkin, mitä sä et luonnostas kuulut, mutta nyt kuulut. Halleluja. Ja sä kannat sitä voimaa, mikä sieltä juuresta tulee ja mikä tulee siitä rungosta, niin sinä olet osallinen siitä. Halleluja. Eikö tää anna aika hyvän mahdollisuuden sulle elää? No mitä muuta? Olet Kristuksen ruumiin jäsen. Ensimmäinen korinttolaiskirje 12.2 kertoo tämän. No mitä tarkoittaa, jos sinä olet Kristuksen ruumiin jäsen? Mihin sinut on silloin asetettu suhteessa maailmaan ja mihin tahansa? Efesolaiskirje 1.22-23 sanoo, Jumala on alistanut
kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut kaiken yläpuolelle pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä. Hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. No ymmärrätkö nytten, jos tämä ihmisbiologian tunti alkaa tästä? Pää, Kristus, ruumis, seurakunta, minä, sinä, rakkaat veljet, kaikki netin ääressäkin. Ja mitä täällä sanottiin? Hän on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle. Me olemme hänen ruumista. Kaikki on laitettu hänen jalkojensa alle. Glory! Eikö tää ole kerrassaan hyvä? No mitä siinä sitten vielä sanottiin? Efesolaiskirja 1.21 aikaisemmin tää jae. Kun meidät oli asetettu Kristuksen ruumiiseen yläpuolelle kaikkeen, niin minkä yläpuolelle? Käydäänpä tämä vielä lopuksi läpi. Ylemmäksi kaikkea hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herruutta ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa. Alkaako tää sytyttää sua? Alkaako tää herättää uskoa? Come on! Come on! Me kaikki nimet, jotka maailmassa tunnetaan, on asetettu sun jalkojen alle, joka olet Kristuksessa. Sulla on hallintavaltaa, sulla on vaikutusvaltaa, sä voit vaikuttaa täällä. Sä voit tuoda Jumalan suuruuden näkyville, halleluja! Alkaako tää upota kerta kaikkiaan? Kaikkia. Mutta vielä viimeinen hyvä uutinen. Johannes 5.15 sanoo: en sano teitä enää palvelijaksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Minä kutsun teitä ystäväksi, sillä olen ilmoittanut teille kaikki, mitä olen kuullut isältä. Jokainen, joka siis pitää hänen sanansa, pitää hänestä kiinni. Häntä ei sanota enää vaan palvelijaksi, vaan paljon enemmän. Palvelijakin on hyvä. Siinäkin on mahtavia ominaisuuksia. Mutta ystävä on jotakin paljon lähempänä. Ystävä on jotakin paljon syvällisempää. Ystävä tietää, mitä toinen ajattelee. Ystävä tuntee hänen sydämen asenteensa. Sinä olet tänä päivänä Jumalan ystävä. Halleluja. Eikö ole hyvä asema? Eikö ole innostavaa? Eikö ole kannustavaa? Eikö ole rohkaisevaa? Jos tänään nyt sait tästä kiinni, sun elämässä varmasti muuttuu ja sä kannat hedelmää, koska sut on oksastettu Kristukseen. Ja vielä ihan viimeisenä, mä toki on jo rullalla ja ääni lähtee, mutta ei se mitään, joko 10 minuuttia on mennyt, en tiedä. Mutta koska tää evankeliumi, mistä on löytänyt tässä viime aikoina, se on vaan jotakin sangen hyvää ja innostavaa. Se antaa ihan erilaisen mahdollisuuden elää kerta kaikkiaan. Kun ymmärrät, kuka sinä olet, mihin sut on lunastettu ja mikä hinta susta on maksettu. Ja se on nöyryyttä ottaa tää vastaan. Se ei ole ylpeyttä sanoa, ketä me ollaan Kristuksessa, vaan ylpeyttä on se, että kieltää se, mitä Raamattu päivän selvästi sanoo. Halleluja. Sitten mä haluan vielä sanoa, sen kun ollaan puhuttu herätyksestä, ollaan puhuttu Pyhän Hengen vaikutuksesta ja niin poispäin. Jos sinä olet yhden ainoan kerran täyttynyt Pyhällä Hengelle, Pyhä Henki ei ole poistunut sinusta, ellei sinä ole antanut Pyhälle Hengelle potkuja. Hän ei ole poistunut sinusta. Hän ei ole tullut myöskään sillä tavalla, että hänestä tuli 30%, nyt sinun kun sä oot ollut sen verran harras uskova. Tai sinun tuli 50%, kun sä olit vähän parempi uskova. Ja oikein hurskas pastori saa 70-80%. Ei, hän tuli koko täyteydessään sinun ja vaikuttamaan sinun kautta. On enempi kyse siitä, päästätkö sinä sen hengen vaikuttamaan sinun. Siellä Paavali sanoo myöskin, että älkää juopuko viinistä, vaan täyttykää hengellä. Se henki on jo sisällä meissä, me täytyy antaa sen täyttää meidän. Ettei se viini, vaikka voisi kuvitella, että se on tämän maailman murheet, huolet, ahdistukset, mitä tahansa, täytetäänkö me itsemme sillä, vai sanotaanko me joka aamu vaikka sille Pyhälle Hengelle, että tervetuloa minun elämäni, täytä minut jo tässä nyt, hallitse minua aamusta iltaa, vaikuta minussa aamusta iltaa. Sitä se tarkoittaa. Ja kun sä oot aina täynnä Pyhää Henkeä, niin sä et voi olla kuplimatta sitä kohta yli. Ja sitä Raamattu sanoo, että teistä on juokseva elävän veden virrat. Halleluja! Mä menen niin kuin vanhan liiton aikana.